Hyvää päivää. Ja tällä videolla laitetaan Rukalle ajaa gravelia. Kuusamoalueellehan on avattu nyt noin 900 kilsaa uutta gravel-reitistöä, joka koostuu 19 eri gravel-reitistä. Eli siellä on nyt aika paljon reittiä ajettavaksi. Ja me lähdetään nyt Vivianin kanssa ajamaan semmonen 3 päivän pyöräretki näille reiteille. Ollaan tässä nyt piirretty sellainen noin 300 kilsan pituinen reitti, joka on siis oikeastaan tehty vaan ja ainoastaan käyttämällä näitä uusia Ruka-Kuusamo-alueen gravel-reittejä. Ja meillä olisi tarkoitus 3 päivässä nyt ajaa se reitti. Kuvauksesta löytyy linkki siihen meidän reittiin. Et sieltä voi vähän käydä katsomassa, millä alueella sitä mennään, koska musta vähän tuntuu, että mä en välttämättä ton reissun aikana kauhean hyvin pysy kartalla, että mitä reittiä me ollaan missäkin kohtaa ajamassa, mutta tein aika hyvän reittikartan siitä, missä näkyy sitten kaikki kohteet ja reitit, mitä ajetaan. Ja tosiaan siis käydään vähän katselemassa Kuusamo-alueen tai Ruka-Kuusamo-alueen nähtävyyksiä. Reitistöhän ei varsinaisesti mene niihin luontokohteisiin, koska niissä on aika usein pyöräily kielletty, eli me tehdään se pieniä jalkapatikkoja sitten katselemaan vähän minkälaisia nähtävyyksiä sieltä löytyy. Ja video on tehty yhteistyössä Ruka-Kuusamon, VR:n ja Pizzeria Rukan kanssa, joka on nyt vähän mahdollistanut tätä hommaa, että me päästään vähän ajeleen sinne. Eli tästä nyt pitäisi laittaa kamat kasaan ja lähteä junalla kohti Kemijärveä ja sieltä bussilla sitten Rukalle. Ja luultavasti, jos vielä aikaa riittää, niin käydään sitten syömässä pizzaa Pizzeria Rukas reissun jälkeen. Mutta eipä siinä kai muuta kuin tästä nyt muuta kuin lähtee vaan tuulisesti eteenpäin. Lähdetäänkö Rukalle? Joo. Ja täältähän me löydetään sitten pyörävaunu. Kato, mahtuuko reiskiin? Mahtuuko reiskiin? Menee se. Noin. Siitä pyörän parkkiin ja sitten katselemaan makuuhyttiä. Tää oli 22. Eikö se ollut 22 meitä? Oli se joo. 200. 200 jotain. 214. Oliko se? Tämä se on. Tämä se on. Joo. Oli hyvä nukkua. Oli. Mennään juomaan kahvia. Ei vaan tuli yö nukuttua. Takapuolin Kemijärvellä. Pyöräkkä vielä tallella. Ai se mä peruuttaa. Ei se nyt on väliä mitenkäs sitä menee. Mitäs sulla tulee Kemijärvestä mieleen? Ei mitään. Ei mitään. Meillähän on siis ollut Vivianin kanssa aina kun ollaan käyty jossain paikkakunnalla, niin mietitty, että mitä tulee mieleen jostain. No vaikka nyt Kemijärvestä. Ja sulla ei tule mitään mieleen. Mitä ajatuksia Kemijärvestä? En oo käynyt. Niin, sehän. En oo kuullut. Niin. Mulla ei tule Kemijärvestä mitään muuta mieleen, mutta kun taivaan tulee TV-ohjelma. Siitä muljahdettiin Rukalle näppärästi. Pitäis käydä kaupassa. Kaupassa syömässä ja sitten päästään ajamaan. Ai. Ja siitä homma käyntiin. Lähdetään tosiaan nyt tästä Rukalta ajamaan kohti Kuusamoa. Ruka, Määttälänvaara, Kuusamo reittiä. Suoraa tietä. Niin on. Uusia kavereita.
Joo, aletaan saapumaan pian Kuusamon keskustaan ja 60 kilsaa ollaan ajettu Rukalta. Kirkkosaari. Aika makea paikka. Joo, tässä ollaan nyt ihan oikeastaan Kuusamon keskustassa. Nää on kivoja tällaiset pikku puistotiet. Reitti tuli ajettua. Kyllä, joku mutka. Ruka, Määttälänvaara, Kuusamon reitti. Ei tarjonnut hirveitä seikkailuja. Se oli hiekkatie Rukalta Kuusamoon. Siellä ei ollut mitään. Me ei varmaan pysähdyttykään tuossa matkalla käytännössä kertaakaan. Me vaan ajettiin tänne 72 kilsaa. Mutta nyt ollaan Kuusamossa. Ja Kuusamosta lähdetään nyt sitten kiertämään takaisin Rukaa kohti vaan Itkan kautta. Joo. Reput aina ruokaa. Voidaan jatkaa matkaa. Mut lämpötilat on sellaisia, että on niinku viittä vaille, että onko irtolahje sää jo. Pitääkö laittaa irtolahje, mutta ehkä tässä vielä hetken matkaa päässä. 50 kilsaa on vielä yöpaikkaa matkaa, että muutama tunti menee, niin tää koittaa, että jos pääsisi pärjäisi ilman irtolahkeita. Todellisuus varmaan puolen tunnin päästä pysähdytään ja laitetaan irtolahkeita. No niin, ja hommahan jatkuu. Eli nyt lähdetään takas kohti Rukaa. Ajetaan nyt palan matkaa Ruka, Oivanki, Kuusamo reittiä, josta sitten poiketaan Oivankin kierrosreitille. Siellähän mulla on sitten yötä sillä reitillä. Joo, hieno metsä. On. Mä oon vähän innoissani tästä osuudesta, koska mä oon ajanut ennemminkin. Vuosi sitten olin Oulusta Rukalle. Ja ihan sattumanvarsaisesti vaan aina näitä pikkuteitä. Ja muistikuvat on, että tää on hieno osuus. Siellä on Ruka. Kaukaa näkyy. On se varmaan. Siellä on yksi elementti täydelliseen pyöräreittiin. Kuinka se on? Polku. Joo, kunnon single track. Jokaisella pyöräreitillä pitäisi olla pikkusen aina single track. Niin se vaan on. Kyllä, single track kuuluu elämään. Hienoin pätkä tähän asti. Joo, ehdottomasti. Täällä on porokki vähän outoja, kun ne on yksinäisiä poroja. Lapissa on aina tottunut näkemään hirveitä porotokkia. Harvemmin ne yksin hengailee, mutta täällä hengailee kaikki porot vaan yksin. No niitä on paljon näkynyt, varmaan 10 poroa, yksinäistä poroa tässä reitin varrella. 30 kilsaa vielä majapaikkaa. Tätä Ruka, Oivankin, Kuusamo reittiä jatketaan vielä. Ja tätä nyt oli. 5 kilsaa ja sitten käydään sinne tuonne Oivankin reitille. Nyt on kiva ajaa. Tää on ihan eri fiiliksellä kuin se alku. Se on niinku siistiä vaihtelevaa ja siistiä reittiä, niin tää on hyvä. Näin on. Junganharju. Tää on nyt sellainen vau-efekti. Vitsi mikä siisti paikka. Tässä on hyvä
Harjua pitkin menee tie ja järvet molemmin puolin. Tää on hieno. Ja sattuu vielä auringonpaiste, niin sinä on niitä hetkiä. Että on pakko pysähtyä ja vähän kuvata ja ihmetellä. Tää on hyvä. Jatketaanko? Jatketaan. Joo, nyt vaan jatketaan matkaa. Päästään nukkumaankin. Tour de Oivanki, eli suomeksi sanottuna Oivankin kierros. Tää on 37 kilsaa pitkä reitti. Ja tää on luokiteltu keskivaativaksi gravel-reitiksi. Mikä kuulostaa sinänsä lähtökohtaisesti hyvältä reitiltä. Hyvältä ainakin vaikuttaa heti näin alkuun. Tää on kyllä heti kun on tällainen kangasmäntymetsä, niin tää on hyvää reittiä. Saa nähdä mitä tuolta löytyy. Tämäkin kelpaa. Kelpaa. Jatkuu vaan tää hieno vaara. Tää on kyllä kun ollaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Niitä hetkiä. Täällä on tällainen ylämäki. Oi. Ei, jäi vaan tähän istumaan ja oottelemaan sua. En meinannut kaatua. Tyylillä. Hieno kupea keikka. Joo. No joo, eikä jatketa. Oho, parkkeerasin pois pyörän vähän tällä kaatuneen näköisesti tää. Joo. Alkaa niinku lähestymään sellaista täydellistä gravel-reittiä tämä Oivankin kierros. Tässä nyt sopivasti on vähän polkua ja sitten on ihan ok hiekkatietä ja maisemat on hyvä. Tämä on hyviä reittejä, mukava ajaa. Kouvervaara MTB Trail. Joo. Sähän oot ajanut joskus aikaisemmin. Joo, lämpimiä muistoja on. Ekaa kertaa varmaan maastopyörällä ikinä ajanut. Sen Kouvervaaran. MTB oli vähän haastavia pätkiä, mutta oli ihan tällaista. Niin. Varmaan pätkiä. Ei tämä olikaan kovin hankalaa, jos aeropaineita pystyy ajaa. No joo, ei ollut varmaan tää osuus. Se haastava. Kyllähän nämä polut pikkusen alkoi pienentymäänkin vaan täällä. Ja muutenkin alkaa nyt majapaikka lähestymään sitä sellaista vauhtia, että ei ole muuten enää pitkä matka sinnekään. Mennään tonne Könkäniemen kodalle yöksi. Ja täydellisen pyöräreitin yksi elementti löytyi. Pitkospuut. Pitkospuut kuuluu kyllä elämään. Ja pyöräreitteihin. Oli mukava. Takaa mun vähän odottaa riviä tuolta. Ai sieltä se tulee jo reippaasti. Mitä mutinaa sieltä kuuluu? Väärä vaihde. Joo. Se on tää ainut ongelma. Hyvinhän se meni. Näyttää siltä, että tuolla edessä on vähän lisää pitkospuita. Mitähän mä muistan? Vanha XC-kuski yhdellä kädellä pitkospuilla. Märän suon yli. Tuo sellaiset jutut kyllä tässä sopas, että saattaa olla, että kengät märkänä on tuolla toisella puolella. Hyvät on pitkospuut, mutta kyllä tuolla vettä on tuolla reunoilla, että ei parane kyllä kaatua. Joo, kyllä tää menee. Oho. Pikkusen meinas tipahtaa. Ei paljon. Voisi olla vähän tiheämmät lankut niin kuin tässä, niin vois polkea. Hyvinhän se meni. No ei mennyt. No, En mä polkenut yhtään. no mutta ei.
ei se nyt aina tarkoita sitä, että polkis, että menee mutta hyvin. jos se olisi niinku vähän ees vähemmäs, niin sittenhän niinku... Joo. Ehkä se, en mä tiedä. Sehän se onkin. Ainakaan näillä renkailla uskalla sellaista. Niin, se tuntuu vaan, kun se menee tonne väliin se rengas, että se lähtee hairomaan, mutta kyllä se siinä pysyy, jos ei se väliin tipahda. Niin. Ja mehän lähestytään nyt leiripaikkaa. Aika hyvältä näköinen paikka. Oh. Joo, kyllähän täällä yön nukkuu. Joo, teltta pystytty. Monesti on kysytty, että kauanko menee aikaa, kun pystyttää teltan. 7 minuuttia meni, että teltta oli pystyssä. Toki, että ilma-alustan täytöt ja kaikki vielä, niin meneehän se nyt enemmän kuin nukkumaan pääsee. Mutta kyllä kun oikein, niin 10 minuutissa varmaan kun pysähtyy, niin on teltas nukkumassa, kun oikein asiallansa on tässä hommassa. Pitäisikö meidän tehdä pienet kynsitulet? Joo, nyt syödään ja mennään nukkumaan ja huomenna jatketaan pyöräilyä. Ei muuta kuin näihin kuviin. No siitä huomenta. Väsyttää. Pakko sun nousta. Lähden kerään mustikkoja. No täällähän niitä on vielä muutamia. Onneksi nyt ei täältä 10 litraa näitä kerätä, että riittää, että vähän puuroon saa. Joo. Ja se on tarpeeksi jo. Ja sitten puuron valmistukseen. Kahvinkeittoon. Täällä meillä onkin jo kaikki valmiit. Tää on kyllä kova tää kahvikeiti, mikä meillä nyt on reissulla ollut mukana täällä. Saa niinku oikea kahvia. Tänään onkin sitten päivä koetaan pyörällä. Oli hyvä leiripaikka. Täydellinen, joo. Ja taukopaikka muutenkin tuo Könkäänniemen kota. Uusi hieno kota ja hieno reitin varressa. Nyt jatketaan tätä Oivangin kierrosta. Tätä on nyt varmaan jäljellä joku reilu 10. Luontomatkailukeskus Oivanki. Mutta täältä lähtee Tordre Oivanki reitti. Se oli hieno. Oli. Se oli täyttä nautintoa. Lähdetään tästä nyt sitten jatkamaan tuonne pohjoista kohti. Siitä Kitkan kierrokselle. Kitkan kierros on 61 kilsaa pitkä reitti, mutta me ajetaan siitä vaan nyt joku 36 kilsaa, noin. Ja ajetaan tästä reitistä käytännössä toi läntinen puoli, eli tuo Kitkajärven ranta. Tää on loistavaa tää reitti, kun tää kumpuilee ylös alas. Se on kiva, ei oo niin tylsä ajaa. Kyllä täällä vähän ylämäkeekin on mukavia hitaita pitkähköjä nousuja, ei mitään ylipitkiä, mutta semmonen, että muutaman minuutin ottaa.
harjureitti 2 järven välissä. Kelpaa. Aina hyvä. Se on aina hyvä. Karttoja kattoo, niin yleensä tällainen karttonäkymä on aina positiivinen yllätys. Ja niin kuin se on kyllä tälläkin hetkellä. Kiitos näköistä. On. Pikkusen poikettiin reitiltä Kitkajärven rantaan tekemään vähän lounasta. Ja Kitkajärvihän on Suomen suurjärvistä ainoa säännöstelemätön järvi. Ja josta luki myös, että tämä olisi Euroopan suurin lähde, niin jos sitä tietoa on uskomista, niin luultavasti siitä nyt voi ruuan keittää siitä vedestä. Mitä veikkaa? No eiköhän. Mä aloin miettiä, että oliko tää nyt Kitka vai Ylikitka. Mutta sama se. Arvaan yhtä lailla hyviä järviä. Joo, ilmeisesti se on vaan Kitka on ylä- ja alakitka molemmat, mutta se on vaan Kitka yhteinen. Näin mä niinku voisin todeta. Ja tämähän ei ole mikään matkailuohjelma, että mä en kerrottaisi mitään faktoja, että luultavasti noikin asiat, mitä mä äsken sanoin, voi olla myös väärin. Mutta oli mitä ne oli, niin tehdään nyt ruokaa ja juodaan pikku kahveita ja jatketaan sitten vasta matkaa. Hyvät maisemat. Ruuat tuli syötyä. Oliko taas hyvää? Hyviä nuudeleita. No sitä samaa mitä yleensä. No perus retkiruoka. Pastaa ja nuudeleita. Mut sillä pysyy hengissä, se on aina tää pääasia. Sitten lähdetään jatkaa matkaa. Tää alkaa tää reitti tulla pikkuhiljaa päätökseen meidän osalta. Tää osuus mitä nyt ollaan ajettu. Tätä Kitka-sirkuit-reittiä. Kitkan kierros. Kummallako nimellä se nyt puhuukaan, mutta vielä olisi joku 10 kilsaa tätä jäljellä. Ollaan nyt kutakuinkin Rukan korkeudella ja lähdetään vielä nyt niin kuin pohjoisemmassa. Oulangan kansallispuistoa kohti. Kierroksen ja seuraavaksi sanoo kartta. No joo, mielenkiintoista. Karttahan on siitä mielessä oikeassa, että me tehdään pieni jalkamatikka ja käydään Konttaisella. Se on tässä Konttaisen kierroksreitillä. On pieni B-paikka, mistä pääsee sitten sinne Konttaisen näköalapaikkaan ja pikku kävely sinne tulee, mutta ei se pitkä matka ole. Tonne me mennään. Mennään. Reitti menee tosta. Siinä on vaan alamäki tonne päin, että kun lähtee ajamaan sitä reittiä tulee alamäkeen, niin kannattaa muistaa, että pitää vähän painaa jarrua, että se ei ole tonne alas, koska sieltä on tympeen alta sitten kääntymään ja tulla takas tänne. Joo, eli tää on Konttaisen kuhausreitti. Ja tää on 2,1 kilsaa pitkä tämmönen ympyrälenkki, mikä käy täällä Konttaisen huipulla. Eli varsin sopiva tällainen pieni jaloittelutauko pyöräilylomassa. Hienot maisemat. On hienot. Joo, kyllä kannatti kiivetä. Joo, ja varsinaisesti kiipeily. olikaan täällä nyt 100 nousumetriä. Kävellä. Niin, ettei oo ihan kauhea vaiva. Et tää on kyllä ihan semmonen paikka, että kyllä kannattaa kävellä. Nyt jatketaan kohti Käylää. Pikkusen vaan alkaa näyttää, että alkaako satama.
Ei tossa nyt kauheasti jo tummia pilviä on, mutta sellaista piskoa nyt on heitellyt jatkuvasti. Tästä kun lähdettiin nyt ajalla kohti Käylää, niin tässä on Kumpuvaaran laavu reitillä. Ihan tien varresta, niin käydään kattoo millainen paikka se on. Eli se pitäisi olla jossain tässä. Olisiko se täällä? Täällä tähän löytyy. Kumpuvaaran laavu. Ja näköjään on aurinkopaneelikin katolla, että ilmeisesti täältä saa sähköäkin. On mikä juttu tämä on? Kyllä. Täällä on USB-latausportit. Onko ollut ikinä laavulla, missä olisi USB-laturi? No ei, joo. Ensiluokkasta. On. Aika hauska. Ei me sateelta säästytty. Sataa. Olipa se mukava pieni sellainen sadekuuro. Just sellaiset vaatteet kastu ja se oli siinä sitten. Vivian sanoi hyvin, että tämä on hybriditie. Tässä on välistä asfalttia ja sitten on soraa. Ja hetken päästä taas alkaa asfaltti. Joo, ei ole oikein päättänyt, että kumpaa laitetaan, niin laitetaan vähän sekä. Se on ihan hyvä. Voisin veikata, että tää on Käylänkoski, koska ollaan Käylän kylässä. Tai mistä Käylänkoski? Varmistin tuolta tuolta mieheltä, että tämä on Käylänkoski. Tulkinnat ihan pieleen, että hyvä päättelyky kun on kyllä. Jos on koski ja se on Käylä, niin se voi olla myös Käylänkoski. Ja niin käy. Joo, ja tuosta Käylän kylästä nyt jatketaan sitten Kiltakönkään kierrosreittiä Oulangan luontokeskukselle. Ja siellä tehdään pieni jalkavatikka sitten Kiltakönkäälle. Olen kansallispuistossa nyt. Joo, tosiaan Oulangan luontokeskus ja käydään siellä Kiltakönkäällä vähän katselemassa millainen paikka se on. Ja pyörät jää siihen, koska pyöräily on kiellettyä. Siihenkin on aina hyvät syyt, miksi se on kiellettyä. Ei sillä pyöräilyt ihan joka paikkaan tarvitse päästä. Ja luultavasti toi reittikin on sellainen, että ei siellä oikein pyöräily olisi mahdollista. Kiltaköngäs 0,8. Eli ei oo pitkä sinne, alle kilometrin matka. Siinähän se on. Kiltaköngäs. Mahdottoman iso koski. Jos vähän eteenpäin siellä, niin nähdään se paremmin. Oho! Kova ääni. Melkoinen koski. Ei parane tippua. Ei parane tippua tuonne. Tuttu tunne kun juostaan, niin Tero tulee täällä perässä. Alattiin tuossa jo vähän miettimään, että kun oltiin silloin keväällä juoksemassa, mutta hettäpallas silleen rennosti, mutta reippaasti, niin että koska menisi karhukierroksen
rennosti, mutta reippaasti. Koska mennään? Niin, treenit tavoitettiin jo ensi kesää varten. Joo, reittitiedustelua karhunkierroksella. Tämähän on siis osuus karhunkierrosta. En tiedä kuinka käy. Sitten taas pyörien selkää. Nyt jatketaankin sitten yöpaikkaa, joka on tässä ihan lähellä. Se on vaan tossa nyt on joen toisella puolella. Pikkasen poiketaan reitiltä. Se ei ole enää reitillä, mutta ei me kauas kuitenkaan reitiltäkään lähdetä. Mataraniemen tulipaikka oli kartalle merkitty. Ja nyt kun ollaan taas kansallispuistossa, niin ei voikaan leiriytyä ihan mihinkä haluaa. Eli pitää katsella aina joku tulipaikka tai taukopaikka, minkä välittömään läheisyyteen sitten pistetään teltta pystyyn. Vaikuttaa ihan hyvältä. Saadaan kuunnella kosken kohinaa koko yö. Ei, siinä nukkuu varmaan hyvin. Niin, voi olla. Rauhoittava ääni. Siitä vähän iltapalaa. Iltanuudeleita. Joo, teltassa on hyvä olla. Hyttysiä riittää. Joo, hyttysiä kyllä riittää. Eilen oli sellainen hyttysvapaa leiri, kyllä ei ollut niinku yhtään. Tää on tossa jokivarressa, niin täällä on. Siellä niitä pörrää. Joku 100 kilsaa ajettiin tänään. Eikö se ollut joku? Eilen en muista sanoakaan varmaan, että paljon tuli kilsoja, mutta 125 eilen. Ehkä. Tai sitä luokkaa. Ja huomenna olisiko sitten enää loppumatkaa, että ei tässä nyt enää paljon retkeä jäljellä. Joo. En mä tiedä, nyt taas nukkumaan ja jatketaan aamulla. Huomenta. Siitä sitten. Kamat kasaan ja menoksi. Tästä lähdetäänkin nyt ajelemaan sitten kohti Rukaa. Tänään on viimeinen päivä ja käydään Juumas. Reittihän kulkee Juuman kautta ja käydään siellä. Ja sielläkin on vähän luontonähtävyyksiä. Käydään siellä vähän katsomassa koskia. Se oli hyvä leiripaikka. Vähän pyörän kantamissa. Tässä on muutamat rappuset. Ei oo paljon. Eilen kun ajettiin tonne luontokeskukselle, niin oli hyvä alamäki. Se on nyt hyvä ylämäki. Tympeetähän se olisi alamäkeen lähteä ajamaan heti ekana. Joo, näin lämpee hyvin. Joo. Se tarkoittaa varmaan sitä, että lähestytään Juumaa. Taas tällaista tulkintaa. Tulkintaa, mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja taas on pyöräily kielletty. Joten jätetään pyörät tähän. Siitä taas jalkapatikkaa Myllykoskelle. 1,5 kilsaa matkaa sinne. Tässä nyt on vähän enemmän kävelyä. Mutta ei se mitään. Joo,
taas kohisee. Joo. Kyllähän taas toski kuohuu ja sitten. Siellähän se on. Aika fiilis. Nyt takas sinne pyörille ja jatketaan sit matkaa. Ihan ei ollut aikaa koko pientä karhunkierrosta kiertää, mutta kahvilla löytyi, niin kyllä kahvilla ehtii aina kyllä käymään. Aina on aikaa kahville ja pullalle. Pitää olla. Kyllähän toi oli taas käymisen arvoinen paikka. Joo. Kaikin puolin. Siellähän se alkaa se ruka jo näkymään. Ei oo kuin enää kymppi takas rukalle ja vapaan ollut retki taas. Pikkusta vajaa 300 kilsaa tästä tulee sitten matkaa. Nyt toivottavasti on ihan sorateitä taas ajeltu. Ja siitä alkaa ympyrä sulkeutumaan. Pizzeria rukalle. Semmossi. Joo, ihan mukava reitti saatiin aikaiseksi noista Rukan gravel-reiteistä yhdisteltyä, mikä toimi kyllä ihan hyvin tällaisen pyöräretkeily tyylisen pyöräilyynkin. Paljon oli soratietä. Oli soratietä ja hienoja nähtävyyksiä. Ja hienoja sorateitä oli varsinkin siellä Oivangin alueella. Se oli timanttissa. Se oli sen alueen reitillä voi antaa kyllä suosituksen, että sinne kannattaa mennä. Ja kivoja luontonähtävyyksiä käytiin katsomassa. Nehän ei oikein reittikuvauksissa oo. Mutta ainakin jos sitä videon on kattonut, niin tietää, että reittien varresta löytyy myös kivoja luontokohteita. Toki pikkusen pitää kävellä, koska pyöräily on siellä kiellettyä. Ja mehän ajettiin nyt sitten vähän vajaa 300 kilsaa. Käytännössä silleen, että me ei ajettu mitään 2 kertaa. Jotain yksittäisiä pätkiä oli, mitkä ajettiin. Tai se on vain yksi pätkä, mikä ajettiin 2 kertaan. Mutta siis että vielä olisi käytännössä 600 kilsaa reittiä vielä ajettavaksi täällä alueella. Et kyllähän sitä on paljon. Kiva oli ajaa. Ja nyt mennään syömään pizzaa. Siitä. Semmossi. Näyttää hyvältä. Joo. Kyllä hyvää ruokaa on mukava syödä. Kivoja reittejä on kiva ajaa ja hyvää ruokaa on kiva syödä. Siellä alkaisi olla nyt tämä homma aika lailla paketissa. Muuta kuin takas Helsinkiin. Joten kiitoksia Rukalle, kiitoksia VR:lle, kiitoksia Ruka Pizzerialle ja kiitoksia, että katsoit tämän videon. Nyt lähdetään taas tulisesti eteenpäin. Tuima ilme. Ajattelin kysyä, että haluatko korjata. Mä luulen, että oliko se Pizzeria Ruka. Joo, Pizzeria Ruka. Pizzeria Ruka. Rukalla oleva pizzeria. Taustalla näkyvä pizzeria. No joo. Se oli siinä. Nyt sit vaan mennään. Hei hei.